Hei vaan taas kaikille, tervetuloa kerran Goat Simulator -peliparia. Sä et oo se vuohi, jonka mä muistan. Sä olet erilainen. Okei, mut siis mitä? Tap to switch crew members. Elikkä tämä nyt on nail the switchin. Tää on se Payday DLC, mikä tässä Goat Simulatorissa on. Ja mä oon Delphini rulla tuolis. Okei, G:stä pitää vaihe maski. Yeah! Wow, really well done. Pääsimme poikkeesta. Find a bar machine and use it. Okei, minäpä soin. Päästäkää minut poikkeen. Varonkaa, tämä vuohi Delphini on vapaalla. Ai. Okei, voiks mun nuole sua? Kuka? Yeah, Dolores Lundberg, sä tulet mun mukaan ja okei, anna olla. Lopeta se kiljuminen. Okei, täällä olisi ollut kamelikin, joten mä kokeilen tälle ihan huvikseen. Okei, what? Why you're a fast learner? R2 operate bar, prank select. Prank.net, okei. Oh god. Drill for cheese. Mess with the police, cops are up and flip. Nää on nähtävästi, niin, nää on näitä vähän niinkun paydayssäkin, niin tässä on näitä niinkun. Okei, mä otetaan Chocolate Factory, koska se vaan kuulostaa hyvälle. Okei, track. Set a chocolate pack on fire and put it on the doorstep. Oot sä varma, että se on suklaata, koska musta tuntuu, että se ei oo aina suklaata, mitä sä nyt ajattelet. Onko mennä? Wuhuhui! Tää on paljon kivempi viti kuin se vuohi, koska kavaa. Siis mä oon Delphini, joka sai rulla tuolta. Miten vittu, tolla oli noin kiiri jonnekin, okei. Sä oot creepy! Me pois! Mä pystyn kipemään seiniä tällä. Wait. Miten tää tapahtuu? Okei, okay. Mistä on Chocolate Factory? Mikä näistä on Chocolate Factory? En muista. Miten mä tiedän, mistä mä näen sen, että missä se on? Map? Ei. Ei mun pitänyt tap... Wow! Mä flamingo. Ei, mä haluan takaisin. Cap, back. Okei. Okay. Minne mun mukaan pitäisi mennä? Mä en muista, mä en tajunnut kahto, missä se oli se Chocolate Factory. Onko se tää? Onko se Chocolate Factory? Koska mä tuun sun sisälle, vaikka sä et haluaiskaan. Happy Nice. Okei. Okay. Äläpäs nyt. Mikä sä oot? Se oli joku lisäjuttu. Okei. Okay. Let's go. Boing! Mä katsoin täältä korkealta taivalta, että missä se on. Elää putto sille! Ei! No, Delphinihän pitäisi olla periaatteessa kuin kotona täällä. Mutta, hei, mä haluan kuitenkin takaisin. I want the back! Onks mä... Okei, hyvä. Mä sainkö heti, mä menetin ton mun systeemi iäks. Okei. Mä löysin ton ihan sattumalta. Miten niin tuolle mukavi joku Chocolate Factory? Okei, lady, sorry. Sorry, mun... Mä en hallihe tätä mun pyörätuoli voimaa. Okei. Anna mulle yksi näistä. En mä halunnut sohvaa ja nuolla. Vaan nuoda sitä. Yes! Woo! Ja missä se liekki oli? Pieni liekki. Tänään syttyy talven pimeyteen. Jätkä, mene pois siitä. Mulla on asiat hoitoon. Kuva. Nyt, kuva. Laita sen. Tulee. Onko se tulessa? Onko se? Kuva se oli just siinä päällä. Herri... Oh god! Tää on vaikea ohjata. Yes! Nyt se on. Ja mihin mun se pitää laittaa? Vittu, tää ohjautuu. Tää nimittäin liimautuu joka paikkaan, että... Come on! Onko se ihan sama? Oi tohon. Yeah, I did it! Ja nyt lähden poikkeen. Mä olin paras prankkeja ikinä. Woohoo! Okei. Mitä? Tää jatka kävi vaan ulkona. Se kaatui sitä. Sitten palaa meen, sit se meni takas sisään. Hei, mä varo pyörätuolissa olevia. Herjestä, ihmisi. Ihmisiä ei kiinnosta oikeesti yhtään mikään. Okei. Okay. Me pitää nähtää se. Please don't crash again. Hello, I think that cake needs a dynamite. Okei, okay, se on tuolla katolla jossain. Se on vastapäätä tätä systeemiä. Okei. Okay. Mä löydän se. Sorry. Mä en oo tekemässä mitään. Ihmiset rauhoittukaa. Mä oon tämmönen tutkija Delphini, joka tutkii näitä juhlia ja varmistaa se, että ne juhlis on hauskaa. Joo, sitähän mä teen. Okei, se oli jossain täällä. Hei, jopa. Dynamiitti. Se on jossain tuolla. Oppisipa! Ja se mennään. Miau! Vittu, tää on kyllä niinku maailman siisti. Yes, siellä se on. Wow.
Chimera, the ultimate gaming experience. On kyllä aika näköinen video peripheral. Okei, come on. Dynamitti, you're gonna be mine. Tää on jopa silleen niinku kivaa. Tää, että wiii! Että tässä niinku, nyt mä tiedän tämän objektiivin, mitä mä oon menossa tekemään. Toisin kuin silleen, että mun pitäisi arvata se objektiivi, mitä mun pitäisi mennä tekemään. Tykkää tästä. Ei, come on, elää jumita siihen. Tule tänne, hyvä. Okei, mennään tässä yli dynamiitti senpai. Nyt sä seuraat mua. Hop. Mä tuun tänne sun läheisille, mitä tää? Teette, älkää hätääntykö, mulla on vaan dynamiitti. Oottakaa hetki, mä... Mä vaatisin vähän. Okei. Okay. Cake. Yeah. Okei. Okay. Oh, sorry. Hei, älkää vielä josko. Mulla on vielä teille yllätyskin. Mitä mä teen? Green Terrorist, you can throw dynamite. Jeehehe! Wow! Okei. Mitä? Mennään katsomaan meidän työmme jälki. Peli ei halunnut, että me mennään katsomaan meidän työn jälki. Miksi te olette valkoisia? Te olette kriipejä! Ja täällä on silti vaan yksi jätkä tanssii. Kaikki muut on ihan hirveässä paniikissa. Toi yksi jätkä vaan sille. Jee! Oi vitsi, mikä juhla! Oli super siisti, okei. Okay. Uusi pränkki. Sä et sota mitään siitä. Sä oot idioottimen pois! Okei. Okay. Let's go! Eli meidän pitää mennä takaisin prankpäsiinille ja löytää seuraava prankki. Oi, tossa on vittu rampi. Meidän on pakko päästä sinne rampille. Come on. Vähän vauhtia pitää ottaa. Njau! Nyt menti. Come on, delfini! Okei, kiipe siihen puuhun. Kerran sä niin haluat. On täydellisesti maastoutunut tänne. Saanko joku tökkäs tossa mun maassa, niin mä en pääse vitti lentämään. Come on! Mä oisin halunnut vaan lentää. Okei. Okay. Kokeillaan sitä mä. Okei. Prank mappi. Okei, okay, me tehtiin explore keikki. Ja tuo niin, sitten me tehdään drill for cheese. Kuulostaa hauskalle. Track. Steal a cheese sandwich. Super security, store your most valuable stuff here. Elikkä toisin sanoen, okei okay, vittu. Me vaihdetaan nyt tyyppiä. Mä haluan pelata tällä flamingolla. Silleen come on. Mä toivon, että tää pystyy lentämään tai jotain. Jees, pääsen pois täältä. Hei! Pääsinkö nyt pois? Jee! Yeah! Pystyn lentämään! Tää on paljon helpompaa päästä vitsi sinne, minne mä haluan. Nice! Okei. Okay. Niin, mikä sä oot? Miten mä stoppaan? Poink! Mikä sä oot? Oot se joku tuomionpäivän masina? Et jos mä painan tästä napista. What is happening? Okei. Okay. Tästä ei tapahdu mitään. Tai jotain tapahtui. Joku ydinjäte ja vuoto yhtäkkiä tuli. Okei, okay, whatever. Okei, okay, missä täällä on se super security? Oliko se täällä? Kyllä sitä näyttää vähän semmoselta paikalle, missä se olisi ollut. Super security! Where are you? Tuossa on cinema. Take us. What the fuck? Mitä te puhutte? Mitä tässä lukee? Leave our fictional characters original story alone. No more retcons. Tyypit. Mä epäilen, että teidän tää systeemi on vähän... Ei mitään. Fight the good fight ja sitä rataa. Antakaa, joo, mä uskon teihin, että pystyt tekemään mitään erilaisuuden asioissa. Missä vittu se on se saakeli vittu paikka? Tuossa on poliisiasema. Mä haluan löytää sen. Missä on? Come on, se oli joku security. Enää vittu lennä suoraan päin seinään. Siinä. Super security. Se oli paljon pienempi tää rakennus, miltä se näytti. Mua kiinnostaa mitä tuolla on. Koska tää on tommonen super siisti näköinen rakennus. Okei, okay, mennään sisälle. Miten mä oon hidas? Okei, okay, mä tuun sisälle. Moi. Hyvä herra. Älkää hätäytykö. Mä oon flamingo. Mä oon normaali asiakas. Moi Teppo ja Tero. Mä oon täällä niinku aina käynyt. Kyllä mä tietää, että mä oon täällä aina käynyt. Koska niinku, mä oon niinku ihan oikeesti. Mä oon niinku... Sä tuut aina Teppo tuut mun tielle. Sä aina tuut Teppo mun tielle, kun mä kävelen täällä. Katso nyt miten swaggy mun kävely on tälle. I know. Oh. Se on suoraan vastapäätä rakennus. Okei. Okay. Hyvä tietää. Let's go. Mä löydän sen. Okei, okay. Ootakaa hetki.
Hei, mä en tehnyt yhtä mitään! Älä mieti! Sun tyyppi tuli ite eteen! Hei, me pois! Mä karkasin niiltä. Mä olen mestari. Kattokee, kukaan ei huomaa yhtä mitään. Mä olen kuin aivan eri flamingo kuin mitä minä äsken olin, joten ei osaa tiedä. Älä karkaa multa drilli! Come on! You're gonna be mine. Nam. Ei! Älä jaata minua! No! Me pois! Lopeta! Ei! Päästä irti! Hyvä! Ihan oikein sulle. Saakeli, mitä yrität mua estää? What the f... Mitä täällä tapahtuu? No! Okei. Se saakeli juttu. Tule tänne. Sä tuut mun kanssa tänne sisään. Oh god. Anna olla! Ei minun drilli! Mä irti minusta! Missä meni? Mun drilli! Ei vitsi, minne se hävis! Mun drilli! No! Et oo tosissas! Siis niinku oikeesti, mitä ihmettä? Se on tuolla! Mä näen sen! Oikein pois tietä! Sä poliisi me hemmettiin! Kiitos sun jutut. Okei, mä lähden näin. Mä oon vähän täällä, koska mä olen täydellisesti soluttautunut tänne. Ja nyt mä lähden lentämään. Kuka ei huomaa yhtään mitään. Minä olen vitsi paras kaikista. Okei, nyt vähän jarruta. Ja hyvä. Todella minä. Mä en kaatunut tuota. Nyt kävellään tosi swagisti tuonne sisään. Ja sitten luulen, että mä oon ihan normityyppi. Drilli! Sä oot hirveä ongelma mun kanssa. Hyvä. Nyt se meni sinne. Drilli. Mä otan sun mukaan. Mä otan sun okei. Ja mä otan sen tossa vauhdista. Go! What the fuck? Hyvä. Se tuli sisälle. Hyvä. Tota jätkä. Jatka samaa mallia. Sä teet hyvää työtä. Hyvä. Käydä selkäs vaan, koska mä en tee yhtään mitään laitonta. No. Mulla ei oo mitään aikomustakaan tehdä mitään laitonta. Mä vaan vähän se... sorry. Toi kansi oli mun tiellä. Puhut sä sun kädelle? Koska mä voin sanoa samaa. Talk to the hand, bitch! Niin sakeli teppo. Aina tiellä. Aina vaan tiellä ja puhu kädelle. Olisiko toi niinku olevina arttia? Toi sinä ihan siisti. Mä voisin ottaa tollasen kyllä mun kämppä. Okei. Mitä mä teen? Ihan samalla tavalla kuin penis. Nice. Okei. Säkin puhut sun kädelle jotain nainen, mutta... Älä hätäile. Mä en oo tekemässä yhtä mitään laitonta. Älä huomioi tota drilliä, se ei tee yhtään mitään tossa. Okei, mitä mä sitten? Steelitsi. What? Okei. Miksi yhtäkkiä pomppas tosta poikkeen? Darn! Another world, we'll find another drill. Ei mitään, nyt mä en oikeesti tiedä missä seuraava drilli edes on, se ei halua näyttää sitä. Missä se on? No kumminkin jossa ihan typerässä paikassa. Voiko se olla samassa paikkaa kuin se edellinen drilli? Ei tietenkään. Fuck. Okei. Okay. Come on. Mikä toi on? Mikä? Toi on... Bang! Täydellinen laskeutuminen. Mä haluan ton. Se tuntuu hyvälle niinku nyt kerrankin pelata tätä ja tälleen. Ja tässä on niinku jopa objektiivit, jotka mä tiedän mitä mä teen. Ja tässä videossakin on jopa enemmän jotain järkeä. Okei, missä se seuraava drilli edes on? Herran jestas. Missä minä voin tietää missä se on? Tää peli et kerro mulle. Se on pakko olla jotenkin mun ajatus hyrrä päässä tuon pyörii, niin se jotenkin luulisi, että se olisi tässä lähellä. Onks se tuo? Whee! Jee, se on siinä! Woo! Nice! Mä arvasin, mun ajatus hyrrä päässä toimii. That's the way I think it. Voinko mä mennä ikkunasta? Okei, hyvä! Sä oot rauhoittunut. Hyvä, se on vasta donitsia. Se on ihan oikein sulle. Okei. Okay. Eikä niin, sinä menet ensin, ja sitten mä tuun perässä. Mitä minä taas tein? Mä en vittu tein yhtään mitään! Mä tyyli vittu hipaasin sua! Et sä voi heti ruveta kiljumaan sille, että... Mä en tee mitään! Hyvää! Kato nyt! Mä oon liian vahva sulle. You cannot do shit! Koska mä oon vahvin flamingo, mikä maailmassa on elänyt. Okei. Okay. Laitetaan tää tähän kiinni. Paitis sinä siellä. Yhtä... Hyvä. Se istuu tänne. Nice.
Ihan raossa tyyppi, ihan oikeesti. Anna miehen nauttia vittu näistä taskseteitä jutun saakeli. Anna miehen nauttia näistä saakelin niinku heinänuosta raossa. Wait! Stop right there! Oh my god, a third door. Älä vastaa, että mun pitää löytää vielä yksi saakeli vittu drilli. Go, go, go! Oh no, mun pitää löytää se vielä yksi drilli. Sori nainen. Mä haluan päästä ulos. Eikö mä voi päästä ikkunasta? Mun pää ainakin haluaa ulos. Mutta okei, okay, hyvä. Rauhoittua sitä. Hyvä. Päästä mun pois! Come on, päästä mun pois! Sain sepeä vittu juttu. Okei, okay, mä päästin pois. Moi tyyppi. Mä oon kohta pois sun silmistä. Älä hätäile. Okei. Nyt mä veikkaan. Ajatushyrrä. Se on jossain vähän kauemmassa seuraudrilli. Et se ei voi olla nyt taas niinku suoraan vieressä, koska seillä on peli on silleen arvattavissa. Mikä toi? Ai se on vaan vittu korispallo. Joten nyt se mä veikkaan. Jos veikkaan oikein, se on jossain ehkä katolla taas. Taas ehkä. Mulla ei mitään haju. Come on, drill. Mä, onks se täällä ihan ylimmässä jutus? Ois ihan peli kyllä ihan niinku normaalia sille, että se olisi täällä. Paitsi ei siellä ole muu juttu. Jarruta! Tää flamingo on kyllä paras tästä. Mitä sä etkä teet tuolla? Mikä juhlat sulla täällä yksinään? Mä haluan tulla kahtomaan. Hello tyyppi. Ei! Ei mene yli siitä. Ei! Bleh! Kava, okei. Rautut. Sekin tuolla jätkällä oli vaan yksityiset bileet täällä katolla. Hei, se on taas se riippuliite. Mä haluun tulla tän sun luokse. Mä haluun tulla pilaamaan sun juhlat. Kava, et jarruta. Okei. Mitä sä jätkä teet täällä? Sulla on näyttänyt tosi kivaa, mut mikä tää on? Hop! Mikä toi juttu? Okei, okay, whatever. Okei, okay, tyyppi! Sulla oli ihan hauska täällä, joten mene pois! Bye! Pidä hauskaa! Se vaan katos! Tuolla on joku kiiltä. Tai se on vaan joku tulitynnyri. Okei. Okay. Come on. Missä se on se seuraava drilli? Herra jestas! Mä haluan löytää sen! Where are you? I want to find it. Se ei oo missään. Mut täällä on tykki, jota mä haluan testata. No niin, come on. Enter the cannon. What the fuck? Mihin mä tähtään ees? Mulla ei mitään mihin mä tähtään, okei. Okay. Tähtää vaan tuonne ihan korkeammalle huipulle. Boom! Wee! I believe I can fly, patsi onks tämä voi lentää. Joten tästä mitä... Punk! Okei. Jee! Täydellistä! Okei. Okay. Mutta ihan oikeesti, missä se on drilli on? Mä haluan saada se vitsi! Mä haluan se vitsi, se on niin maukas varmasti, koska se on sitä vartioja noin hyvin. Se on pakko olla maailman paras vitsi juustotit ja voileipä. Goatwood! Onks se täällä? Punk! Au! Okei. Okay. Nyt. Mä sääsin käyttämään vitsi taas rikoon peli. Okei. Okay. Hyvä. Ei se oo täälläkään. Saakeli, vitja perhanan peppu! Missä se on? Mitä tää tapahtuu? Mitä? Mä luolin kissaa, sit sä sanoit paina R, että mä vitja niinku... Otan sen mielen haltuun ja mitä tää tapahtuu? Kissaparka! Ja mä en oo siis vieläkään löytänyt. Mä oon tyyli pyörry... Moi vuohi! Mitä ne tapahtuvassa täällä, okei? Okay. Täällä ei oo mitu... Mitä kissasta tuli flamingo? What the fuck? What? En mä rupee kysellä. Okei, okay, elikkä mä en näkö lähtevästi löyvä sitä kolmatta drilliä. Koska pakit, se on jossain ihan varmasti peppupaikassa. Ja mä en sitä ikinä löydä, joten it's fine. Paitsi, yksi idea saattais olla, se on poliisiasemalla.
Oisko mitään? Oisko mitään? Oisko mitään? Oisko? Oisko mitään? Oisko teillä te täällä? Onko teillä sitten piilossa täällä, hä? Pelottaako te mun ainoita drilliä täällä, hä? Ette nähtävästi. Fuck! Okei, okay, whatever! Okei, okay, mä otan poikkeen ton. Hyvä, nyt se palaa se kissat paikalle. Joten mä otan uuden prankki joku tästä. Joten, here we go! Koska mä en mitään löyvä tuota viti kolmatta drilliä, en siis mistään, okei. Okay. Mess with the police, there's a huge police sign outside, you need to mess with it. Because every cop is a big, every single one. Sure, let's go. No, let's go. Ah, se tarkoittaa Donitsia. Toi on sitä helppo löytää. Mä sitä tiedän jo melkein missä toi on. Joten here we go. Hop, hop, up, up and away! Se on tuolla. Here we go. Mä tuun sun luokse, pitääks mulla vaan lentää siihen kovasti tai jotain. Nähtävästi. Mua pitää niinku crashata se ehkä. Here we go. Come on. Come on. Ylemmäs. Ylemmäs. Come on. Vai hetken. Tuossa. Target located. I'm going in. But I'm not. Come on. Okei. Okay. Hän missasi. Jesus Christ. Okei. Okay. Mitä pitää tehdä täällä? Bäh! Bäh! Putoa! Wuuu! Vittu tuhoaa ja kaikkee! Wuuu! Se oli yllättävän yksinkertainen helppo. Toisin kuin vittu Sagin drilli. Mä kyllä jos mä löyvän sen vahingossa drillin. Et mä yritän kokeen pitää silmällä sitä drilliä, mutta jos mä en löyvä sitä, niin sitten ei löyvä. Musta tuntuu, että se vaan ei oo täällä missään. Mikäs toi on? Toi on kissa. Täällä on hirveesti kissoja. Mikä kissa vitti kaupunki tää? Tää piti olla Goatwood. Eikä mikään kissawood. Tää peli valehtelee mulle. Oh, don't a little money to hersi. Okei, okay, pay. Wait for it. Mitä mä ootan? Tätä on huonoin bändi ikinä! Tätä on huonompia kuin mitä mä oon kuullut vittu tuolla... Oh. Hei, pakko antaa! Tosi innokkaita! Okei. Okay. Ne sentään yrittää. Ja ne tekee nähtävästi sitä, mitä ne rakastaa, joten... Jää vaan tuomitsemaan, mä oon vaan flamingo, jolla on vittu maski päässä. Okei, okay. Cops and robbers. Good brother make you end up in jail. Flippin' burger make pigs fly. Mä haluan kylläkin tän godmotherin. Tää kuulostaa ihan vittu siistille. Okei. Okay. Those wise guys think they can mess with the godmother. You gotta show your loyalty to the family. Break her out. Nyt mä pääsin tähän... Tähän... johonkin... Kaikki vaan huutit, kaikki vaan maahan. No. Nope. En oo menossa. Eli nyt mä pääsin tänne, mikä tää on tää... Tää. Tää ihme kiinalaisrakennus täällä, eli kasino. Nice. Vai onks se tää? Tältä se näytti, mutta tää ei näköjään nähtävästi oo kasino. Tykö se tässä ei lue kasino? Eiku on se, mä hampaan gambling. Okei, okay, on se. Hei, jarrutus! Ja ponk. Milady. Mä vaan menen sisään. Okei, okay, mitä mä tekee? Mitä mä tekemässä täällä? Break the card out of casino. Missä se on täällä? Mitä te huuatte? Mä en tehnyt yhtään mitään. Mitäs tuolla? Mitä tuolla on? Mä haluun sinne! Mitä sä teet siellä? Mitä sä teet siellä? Mä haluun tonne. Okei, okay, täällä on pelottava hiljasta. Mä tykkäs siitä. Okei. Okay. Hyvä, tulihan se musiikki, herri jes, okei. Okay. Ei mitä sä jätkä teet täällä yksinäs? Ja pois! Sake. Okei, okay, mitä mä... mitä? Mikä tuo oli? Anteeks? Okei! Okay. Katto oli vittu mua vastaan. Nää on niinku trappeja. Okei, okay. Kyllä se pystyy. No, okei. Okay. Sä vaan rauhoitut siinä. Mä menen tästä tänne. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mä menen tässä ohi! Mä menen tästä ohi! Mä päästän mut irti! Päästä mut tänne! Okei, okei.
Älä vaan sanoa, että mun pitää saakeliin rilli täältä. Okei, moi tyyppi. Tiedänkö mun ihan oikeastaan tännekin drillihommat toi jostain? Et oo tosis. Mä en vittien löyvä ne drilliä saakeli mistään, koska ne drillit on jossain ihan pehpo paikassa. Oh no. Sorry Godmother, sä et oo sen arvonen. Sä et oo sen arvonen ollenkaan, että mä vittien yritän löytää mitä yhden drillin täältä. Wow! Make it rain, baby! Make it rain! Okei. Okay. Te ilmeisesti tykkää tästä, joten mä otan tän. Okei. En mä halunnut sua nuolla. Mä halunnut sit tätä. En mä halunnut tätä, tämä! Anna mun nuolla tätä vittu patsasta! Peli sä yrität rajoittaa mut ihan liikaa. Sä oot ihan liikaa rajoittaa mun elämä, okei? Okay? Saklin drillit. Mä en vaan halua vittu mitään drilliä enää löytää. Se on ihan niinku leikki vittu kissa ja hiirtä, että mä yritän vaan etsiä jossa sakli vittu drilliä ja sit se on jossain ihan peppu paikassa ja mä en sitä ikinä löydä, koska tää peli on vittu ärsyttävä ja okei, tää peli on yksi superhauska. Mulla on ainakin se superhauska, kun mä pelaan tätä. Okei, elikkä mä en edes yritä tuota sitten ollenkaan. Koska mä en oikeesti jaksa lähteä vaan niinku etsimään jotain sakli niinku drilliä jostain, joka saattaa olla jossain ihan obskure paikassa. Tai mä menen etsimään uuden prankin. Ja se on se fiksu prankin. Se on joka on niinku tehtävissä jopa tässä jakson niinku puitteissa. Elikkä vaan tipu, poink. Hello dudes! What up? What up bros? Okei, okay. Seuraavan prankin. Flipping burgers. If you need money, you might as well go flip some burgers. It's probably what you'll end up doing in real life ever. Mä haluan kyllä ton. Toi kyllä sitä siistille. We use a drillocopter! Woo! Bring the dev to the casino. Dev? Ooh! Kuka on dev? Missä oli semmonen pikku kasino? Herra jästi ku pitää. Nokkavuoto. Missä se oli? Näin se minkä näköistä rakennus on. Se on Donitsi vetelee. Donitsi on pitää. It's having the time of his life. Okei. Okay. Mä veikkaan, että se jossain täällä oli, koska täällä on tommosia pienempiä rakennuksia enemmänkin. Come on! Mä vieläkään tiedä mitä tuolla yhdellä jutulla piti tehdä. Jos on täällä. Mä löydän sut! I will find you. Siinä oli joku semmonen back-alityylinen juttu, niin... Sen ei pitäis... Au! Masto! Miksi sä toit päm tielle? Okei, okay, moi tyyppi. Mä vaan käyn tutkimassa sun paikka. Kato miten ruhjeiset ikkunat sulla on. Herra jeesus, sun pitäis pitää parempaa huolta näistä sun jutuistas. Okei. Okay. Missä se on? Where is it? Okei. Okay. Missä nyt oikeesti on? Mä luulin, että mä olin niinku sinällä oikeesti suunnassa, mutta mä en nyt enää varma. Come on! Vaikka se tuolla? Se ei oo tuo paikka, mutta onks täällä? Tää näyttää semmoselle paikalle, missä ois ollu. Okei, tuolla on kissa. Onks se tuo? Ei se oo tuo. Mä oikein pitää käydä kahtoo uudestaan, mikä se paikka oli. Se oli tuo! The drill tossa! Se oli tuolla. Hee! Kaa, tipu. Uiiiiaa! Täydellä laskeutuminen! Oh look, it's a part of the drill copter! Tääkö? Oikeesti? Okei. Wow! Just need to save the dev stuck in prison! Run into an NPC to attest him as Roder. Oh no, mä avun ton Donitsia vastaan tappelemaan. Oh no. Okei. Okay. NPC! Tulkaa luokseni! Mä ehkä haluaisin sen kissan. Mä haluan katsoa mitä siitä tapahtuu. Kissa! Hömmömmö! Oh, no. Ei! Ärty teiko! Oh no! Kissa! No kopteri! Kava, kissa, sä tuut olemaan mun. You're mine! Mä en fitti auto pois tieltä! Sä estät mun. Ja kissa jutun. Okei. Okay. Ei mun pitää. Peli, herra jes. Okei. Okay. Eli mitä mun pitää tehdä? Itikö mä syliin taas pitkin mun monitoria? Okei. Okay. Minne se kissa ta... Se on kissa. Se on tulee tulokseni. Okei, okay, eli R to take off. Ei vitti! Jumalauta! Kiitos. Okei, okay, okei. Okay. Eikä nyt? Menen kauas tästä autoista ja nyt. Mä
Eli tää kissa on nyt mun moottoriko. Okei! Okay. Okei! Okay. It's okay, mut mä en tiedä miten mä nousin korkeammalle tai mitään. Oh, what the fuck? Varoka tämä bassoavit ja flamingo! Herran jestas, okei. Okay. Se oli täällä. Okei. Okay. Tyyppi! Älä hätäile! Mä tuun pelastaa sut! Te löytä miten tää toimii. Tai mitään, mutta... Jätkä! Mä oon tulos pelastaa sut! Säkö sä olit? Oh. Sä olit kyllä. Mutta okei. Okay. What? Miks mä oon ihminen nyt? Mitä? Ei tässä mitään... Kissa ei! Kissa parka ei! Bring the dev to käsin. Oh no, ei mun pitänyt, sorry! Ei! Elkeet et sanglit vitja poliisit! Mitä sä veit mun naamaa? Okei. Okay. Right ei, älä olla! Älä olla sinä sankli ihminen! Kissa! Kissa, mä tarvin sun roottoriks! Ei! Mistä on näin vaikeeta? Miksi ihmettä on näin vaikeeta? Mistä on näin vaikeeta? Okei, okay, anna mun olla, anna mun olla. Ei mitä mä haluan sen tyypin! Come on. Come on, tyyppi. Mun pitää se... Minneks mun pitää viedä se? Minun pitää viedä se? Printed Dev to Casino, elikkä se oli sen drillille kun takasin. Herjessu. Tää on stressaavaa tuun uuni ollu. Okei, okay, minne mä sut puotan? Ei jarruta! Pong. Okei, okay, tännekö? Siinä! Mä en halua, että sä oot mun juttuna. Voiks... Peli, eiks ota vaikee? Vai, it's so hard! No nyt mulla on ihmiskopteri! Wii! Pong! Okei! Okay. Mutta jättää tän jakson tähän. Tästä on mennyt aivan liian pitkäks. Mun pää ei enää kestä. Okei! Okay. Tää peli on siellä superauto. Superauska. Vaikkakin vähän rikki jotenkin tuntuu olevan, mutta on tää silti superauskaa. Mutta anyway, kiitoksia jälleen kerran kun olette mukana. Toista tyksit. Jos tyksit ja pari kertaa napitata alapuolta, arvostaa todella sen teette. Musiikkakopin, jotka värit ottais kelpaa. Musiikkakopin se on oikein kauan ja nähdään taas ensi kerralla. Se on... Moi moi!